No niin, nyt tulee varmaan maailman paskin opetusvideo, mutta ulkoinen ohjauspaikka. Tässä on ne slaidit, mitä on siellä työtilassa, etten tästä selvää kauheasti, mutta kerron pari pointsia. Eli tehdään tämmönen taajuusmuuttajan tämmönen ulkoinen ohjauspaikka, joka meillä on tämmönen boksi, johon tulee, jossa on kytkimiä ja painonappeja, merkkivaloja, potikka, josta säädetään pyörimisnopeutta ja niin edelleen. Tästä tulee ohjauskaapeleita sitten tänne taajuusmuuttajan riviliittimelle, joka on nyt tämmönen, meillä täällä on parasta tämmönen taajuusmuuttajan ulkopuolelle tuotu kytkentäboksi. Eli tehdään toi johdatus halutun mukaisesti ja sitten parametroidaan taajuusmuuttaja halutun mukaisesti. Tässä kakkosdiassa tosiaan nämä riviliitin paikat, nämä kaikki löytyvät Labrassa täältä taajuusmuuttajan vierestä. Eli ACH 550 tehdään. Ja tämä riviliitinten alkutilan kytkennät makrolla HVAC vakio löytyy täältä manuaalista, joka on siellä sähköisenä myös makrot väliköstä ja HVAC vakio. Tässä esimerkiksi sanotaan, että käyntiin seis ohjataan digitaalitululla 1. Sama lukee tuossa riviliitin 13. Ja kytkentä tehdään niin, ja tässä on se kytkentä valmiina, mikä on niin kuin ikään kuin ohjelmoitu sisään. Eli ainoastaan Labrassa tehdään tämä kytkentä. 24 volttia apujännite tuodaan kytkimelle, josta menee kytkentä riviliittimelle 13. Eli 24 volttia apujännite tulee kytkimelle tänne ja kytkin on tässä kytkimen, eli tässä on apujännite kaikille kytkimille 24 volttia. Kun kytkin pannaan kiinni, tämä kosketin sulkeutuu, meillä tulee 24 volttia, digitaalitulo on 1, eli riviliittimelle 13 ja taajuusmuuttaja käynnistyy. Tämä on se logiikka. Ja osa näistä parametroinneista on jo valmiiksi ohjelmoitu täällä taajuusmuuttajan sovellusmakrossa, mutta koska tämä on harjoitustyö, niin tietenkään kaikki ei ole siellä. Eli teidän pitää myös sitten tehdä muutama suunnitelmallinen juttu tässä. Eli 2 toimintoa. Kytkin, joka asettaa, tässä esimerkiksi on 2 toimintoa siellä. Laboratoriossa on muutama toiminto enemmän. Suunnitellaan tässä 2 toimintoa. Eli 500 kierrosta minuutissa vakionopeus, eli kun se on saatu päälle, se pitää olla siellä. Otetaan toinen kytkin, joka on vakionopeus. Eli kun tämä kytkin lyödään kiinni, pitäisi taajarista löytyä sitten 500 kierrosta minuutissa ohjenopeus. 2 asiaa, kytkentä ja parametrointi. Otetaan digitaalitulo 2, mihin se kytkentä tehdään. Ja valitaan vapaasti täältä meidän boksista 1 kytkin, joka on se vakionopeus. Eli taas 24 volttia meillä tulee tänne boksiin. Eli ainoastaan tältä kytkimet, jolle se vakionopeus halutaan, viedään piuha taajuusmuuttajaan digitaalituloon 2. Eli kun se vakionopeus kytkin suljetaan, digitaalituloon 2 tulee 24 voltin jännite. Taajuusmuuttaja tietää, että nyt käyttäjä haluaa vakionopeuden. Ja vakionopeus löytyy parametrista 12.01, eli vakionopeuden valinta. Mistä tulee se komento vakionopeudelle? No se tulee nyt komennolla, komento tulee tuloon digitaali input 2. Eli parametrin 12.01 arvoksi pannaan taajuusmuuttajassa DI2, joka on siis arvo 2. Ja tämä parametrointi on tehty, kytkentä tehty, niin silloin se kytkin toimii meillä vakionopeusohjaimena. Ja sen lisäksi vielä me halutaan se 500 rpm sinne. Mennään parametriin 12.02, vakionopeus 1. Asetetaan sille arvo 500, jolla se kytkimen käyttö sitten pakottaa sen taajuusmuuttajan pyörimään nopeudella 500. Siellä laboratoriossa tehdään 2 vakionopeutta. Lukekaa tarkkaan nämä vakionopeusparametrin ohjeet. Siinä se tarvitsee 2 kytkintä. 2 kytkimellä loogisesti voidaan toteuttaa 4 eri komentoa. Eli täällä on tämmöinen totuustaulukko jossain siellä. Ja
sitä vähän pähkimällä, niin löytyy ratkaisu, että miten saadaan 2 vakionopeutta 2 kytkimellä. Eli ne molemmat kytkimet voi olla kiinni, molemmat voi olla auki, toinen kiinni tai toinen auki. Eli siellä on 4 vaihtoehtoa. Jees. Toinen esimerkki tässä mun slide-setissä on tämä, hetkinen mä peruun tossa. Tuohon käy merkkivalo, eli täältä löytyy myös merkkivaloja, joilla voidaan indikoida taajuusmuuttajan tilaa. Eli tuohon lampulle nyt pitäisi saada lamppu palamaan, kun taajuusmuuttaja käy. Ja täältä löytyy relelähtöjä. Taas mennään manuaalin rele output 1, 2 ja 3, eli riviliitinpaikat 1921 on R-rele lähtö 1, 22-24 rele 2 ja sitten 3. rele noin viimeiset riviliitinpaikat. Ja tässä on nyt on jo esiohjelmoitu tässä HVAC-makrossa rele lähdölle 2. Eli me voidaan suoraan tehdä tuo kytkintä rele lähtöön 2. No, tässä mun kuvassa se on kyllä itse asiassa tehty tuohon rele lähtöön 1, eli tehdään sen ton mukaan kuitenkin. Eli 24 volttia tuodaan riviliittimeen 19. Sitten kun rele vetää, niin tämä muuttaa kytkennän, eli nyt on 19.29, niin kun rele vetää, niin sitten 19.21 on yhdessä. Eli jos täällä on 24 volttia, niin silloin 24 volttia on 2.1, kun rele vetää, joka on kytketty lampun toiseen napaan ja toinen napa on kytketty groundiin täällä, jolloin lamppu palaa silloin, kun tämä rele vetää. Ja rele vetää, se pitää taas parametroida, milloin se vetää. Rele lähdöt on parametriryhmä 14, 01 on rele lähtö 1 ja katsotaan täältä asennossa 2. Rele vetää, kun taajuusmuuttaja on käynnissä. Eli parametri 14.01, arvo 2. Rele vetää, kun taajuusmuuttaja on käynnissä. Ja sitten kytkentä pitää olla niin, että kun rele vetää, niin 24 volttia tulee lampulla. Ihan tämän esimerkkikuvan mukaan. Näitä ideoita noudattaen HVAC makro lähtökohdasta teette tarvittavat muutokset kytkentään, että tarvittavat parametroinnit, jotta se tehtävässä pyydetyt kaikki toiminnot löytyy sieltä. Mainitsen vielä erikseen tämän pyörimisnopeuden ohjauksen. Eli täällä on potikka, säätövastus, ne ovat täällä ja tämä säätönapa tässä keskellä. Kytketään täsmälleen tämän mukaan 2, 3 ja 4 riviliitin paikoille. Ja tämä on itse asiassa ohjelmoitu suoraan, eli tätä ei tarvitse parametroida sinne erikseen mitenkään. Eli se ottaa suoraan tuon ulkoisen nopeusohjeen tuosta noilta riviliittimiltä. Jees. Ja tässä vielä kuva näistä, ja nyt meni tietokone pimeäksi, lopetetaan videota. Eli tältä pohjalta ennen labraa teette suunnitelman, parametrointi ja kytkentä, ja labras sitten toteutetaan. Eli rakennetaan, parametroidaan, testataan. Ja jokainen tekee, eli yksilöharjoitus. Jos joku pari tekee yhdessä, niin kumpikin palauttaa. Ja jos se on täsmälleen sama paperi, niin silloin siinä pitää lukea kaikkien tekijöiden nimet. Mutta idea on, että kaikki tekee ja kaikki palauttaa. Hyvä, kiitos ja moi.